Joo, se on ilta koittanut ja pikkuhiljaa alan nukkumaan, että jaksaa huomenna herätä kaupunkiin. Joo, ihmettelette varmasti, miksi se on kaupunkiin. Joo, minä lähden käymään siinä kaverin kanssa. Vähän asioillaan. Mutta eikö tää on nyt kuitenkin se mekko? On. Tää on se oikea mekko. Tää on näin helppoa. Joo, just on. No. Pyykit pesty. Tää tuli semmosia riamukiviä. En sopii levätä ensi rauhassa. Siitä osin. Ai on todella. Tää on siis aivan upea. Tässä on tosi jotenkin niin itse asiassa on. Tää on ihan niinku tosi. Näin ikään. Minä toivotan kaikille hyvää yötä. Oi voi. Ja palataan huomenna asialle. Moikka. Mä teen tämmösiä käytännön järjestelyjä häihin liittyen.